HJK taistelee tänä iltana pääsystä jalkapallon Eurooppa-liigan lohkovaiheeseen. Rapidilla on ne paineet mennä. Se olisi heille katastrofi, jos he eivät niin tästä selviä lohkovaiheeseen. Meillä on enemmänkin semmoinen niin mahdollisuus. Paljon on tänään pelissä, kun Helsingin jalkapalloklubi ja Rapid Wien kohtaavat Töölön jalkapallostadionilla Eurooppa-liigan viimeisellä playoff-kierroksella. Vetäytyy varjelemaan vierassa johtoaan. Pero Väyrynen pudottaa Luudille, joka jo siinä latailee, lähtee ampumaan ja ampuu valtavan maalin! Ampuu todella upean maalin 20 metristä vastuuttavasti vasemmalta. Aivan kyllä pesään. Siinä novuutta vaikka venyttää koko 2-metrisen vartensa. Torjunta-asentoon on voimaton. Savic lähtee haastamaan, ohittaa yhden, antaa sitten alaspäin Veron. Häneltä oivallinen puolen vaihto sen Ikosen yksilöstä. Nähdäänkö haastamista? Todennäköisesti nähdään. Seneli pääsee heti vetopaikkaan ja siinä on tilaisuus! Ja Seneli on 2-1! Pallo pomppii Mika Väyryselle! Ervan Selenin keskitys ja joskus käy näin. Onneakin tarvitaan. Mika Väyrynen loukkaantunut mistä toipua. Toipuvan loukkaantumisjaksoista kiittää ja kumartaa ja iskee HJK:n 2-1. Tuo 2-1 lukemat Helsingissä avausottelussa tarkoittavat sitä, että kun Rapid teki tuon tutusti tärkeän vierasmaalin, sille riittää käytännössä 1-0 kotivoitto. HJK:ta kyllä nyt viedään tylysti, lukemat ovat 2-0. Näyttää kyllä HJK:n kannalta todella tukalalta. Vajaa vartti pelattu ja isännät johtavat jo 2-0. Tästä tilanteesta HJK:lle kulma potku sitä antamaan Robin Lood. Edelleen pitää muistaa se, että jos HJK pystyisi tässä yhden maalin tekemään, oltaisiin yhteismaaleissa tilanteessa 3-3. Ja tasatilanteessa myös vierasmaalien suhteen. Siinä on paikka ja pallo on maalissa! McCanchi iskee! Tärkeä maali HJK:lle välittömästi. Chauvin 1-0, 2-0 johtomaalin jälkeen. Kanchi iskee kulmapotkun jälkitilanteesta. HJK pääsee rakentamaan hyvän näköisesti. Zeneli. Hänet kaadetaan ja näin HJK:lle hyvästä paikasta vapaa potku 25 metristä. No, toki kaukaa, mutta on näiltä etäisyyksiltä joskus maalajakin isketty. Ja nyt täällä nousee sitten koko yleisö seisomaan. Viimeinen vartti. Se on täällä tapana, kun viimeinen vartti käynnistyy, niin sen jälkeen koko Rapidin yleisö nousee seisaalleen ja alkaa rytmikkäästi kannustaa omiaan. Rapid Pirtel, niin tätä kutsutaan, eli Rapidin vartti. Joukkue on aika usein historian saatossa noussut takaa jo asemasta. Nyt lähtee hyvä veto ja se menee maaliin! Siinä teille on Rapidin vartti! Pallo maaliin!
Nikola Jalho iskee HJK tässä kamppailussa tasoihin 2-2 lukemiin. Ja näin kotiyleisö hiljenee. Ottelu on tasan 2-2 ja HJK, Mika Lehkosuon joukkue, on kiinni Eurooppa-liigan lohkovaiheessa. Heikkinen, Zeneli. Saako pallon haltuunsa? Saa. Antaa Savicille pystyyn. 2-1 vastaan tilanne. Nyt Savic menee loppuun asti Dembaa. Ei. Ja siitä tulee pilkku. Siitä tulee rangaistuspotku HJK:lle. Demba Savic vedetään alueella kaksin käsin Pavelicin toimesta nurmen pintaan. HJK saa vielä rangaistuspotkun tähän ottelun loppuhetkille tässä tilanteessa. Savic saa luvan. Novota vastassa. Savic pistää pallon yläpesään. HJK siirtyy vieraskentällä 3-2 johtoon. Ja samalla tämä ottelupari saa lopullisen sinetin. HJK johtaa nyt yhteismaalein 5-3. Ja tästä suosta ei enää Rapid Wien nouse. Soi vapauttava pilli. Tämä ottelu päättyy. Se päättyy 3-3 lukemiin. Mika Lehkosuo tuulettaa. Helsingin jalkapalloklubin joukkue tuulettaa kapteeni Teemu Tainion johdolla. Tämä nippu on tehnyt suomalaista jalkapallohistoriaa.